klassinen tarina siitä, että baarissa ennen keikkaa perustetaan bändi. Mutta mitä siellä baarissa silloin vuonna 2013 tapahtui, että miksi niinku bändi perustettiin just silloin? Mä voin tähän soveltaa jotain. Me ollaan siis lukioajolta tuttuja ja silloin me lukiossa aikoinaan soiteltiin jonkun verran välitunneilla. Käytiin musiikkiluokassa vähän soittelemaan Triviumia ja olisiko ollut Iron Maiden sillä aikoina. Sitten oli Heaven Shall Burnin keikka lukioaikojen jälkeen ja oltiin siinä pienessä hyvässä nousuhumalassa ja sitten alettiin ideoimaan, että mitäs me vallotettaisiin maailma ja ruvettiin siinä sitten pohtia, että ehkä se olisi hyvä aika nyt pistää sitten bändi pystyyn. Ja ajateltiin, että lähdetään kokeilemaan, että mitä saadaan aikaiseksi. Ja löytyi semmoinen kiva bändikämppä, mihin päästiin soittelemaan. Siitä se sitten lähti. Ja lisäksi on tuohon, että me kaikki ollaan junnusta lähteä soitettu mussaan, mutta sitten jotenkin, jos se bänditoiminta on ollut, niin se oli sitten kaikille semmoinen yhteinen intressi lähteä vähän bänditoimintaa harrastamaan. Niin lähti siitä sitten pikkuhiljaa lumipallon vyörymä eteenpäin. Joo, oli aika silleen itsestään selvää, että kenen kanssa lähdetään tekemään. Me tarvittiin olla siellä jossain baarin kulmapöydässä. Heitettiin yläfemmoja alkuun, että ihan paras idea koskaan. Ja sitten ei tarvinnut kuin pari sekuntia miettiä, Pete lähtee mukaan vassoon. Sitten lähdettiin pikkuhiljaa rakentaa siitä, että oikeastaan tälleen. Aika klassinen. Näinpä. Joo, olisi tämä niinku teillä kaikilla niinku eka bändi vai? Ja mikä se niinku ihan eka visio siitä oli ja kuin lähellä sitä niinku nyt ollaan? Erittäin hyvä kysymys. No visiollisesti ehkä se oli jotain semmoista metalcore-henkistä alkuun. Että no, se on semmoista musaa, mitä me kuunneltiin siihen aikaan aika paljon. Mä sanoin, että semmoista rässi ja metalcore, sellaista niinku, ja ehkä jos vähän semmoista crossoveria. Että ei nyt, ei edes niin kaukan Hoosiasta, mutta ei ihan puhdasta ehkä sellaista. Että... Eikä me tavallaan haettu ehkä aluksi mitään tiettyä genreä siinä musiikissa. Ei, se oli enemmän rakkaudesta niinku laji. Mutta ehkä se, että ensimmäinen biisi, mitä soitettiin yhdessä, ja mistä bändin nimikin sitten oikeastaan tulee, oli Municipal Waste in Terror Shark, niin siitä se sitten vähän lähti sinne niin kuin crossoveriin ja HC-suuntaan myös vähän suuntautui pikkuhiljaa. Niin. Et totta kai me aloittiin coverilla, joka soittaa, ja sitten siinä oli, tämä biisi oli nyt mukana siinä aluksi, ja sitten lähdettiin vähän miettimään, että se kuulosti aika hyvältä, toimi meille. Siihen aikaan meillä Jymy toimi rumpalina, ja sitten Frans sitten myöhemmin, niin sitten ehkä siinä sitten oli semmoinen tietynlaista osaamisjutut alkuun, ja sitten oli helppoa musiikkia soittaa, ja siitä lähti muovautumaan. Niin, ja sitten siellä jossain vaiheessa rupesi tulemaan sellainen ominaissoundi, että kun kaikilla on taustalla kuitenkin vähän sellaista omanlaista musaa, mistä on digannut ehkä junnuna, ja sitten meillä on aika iso semmoinen yhteinen pooli, mistä me digataan, ja sitten se rupesi löytyä sellainen, niin kuin, että tietynlainen sellainen meidän soundia. Mutta kyllä mä sanoisin, että aika pitkälti samoin niin kuin sen visio, mitä alku oli, että pidetään hauskaa, soitetaan heviä ja runttaalla menemään, niin aika lailla siinä edelleen ollaan. Joo, just näin. Okei, mites sitten kun ollaan tullut tähän ekaan levyyn, niin nämä ekat levythän on yleensä vähän niin kuin kokoelmia biiseistä siihen asti, että milloin ja miten EPHC-biisit on syntynyt? No, jos mä aloitan vaikka lähteä omaa näkemystä, niin meillä on ollut paljon biisejä. Jymyllä on ollut paljon ennen meidän bändiä niin kuin videoita ja paljon semmoisia idea-aiheita, ja me lähdettiin ehkä niitä aluksi katselemaan, sitten tuli muita omia ideoita ja lähdettiin niitä työstämään. Meillä on paljon materiaalia. Meillä on jonkun verran SoundCloudissa ihan sitä 2013, vai milloin me julkaistiin ensimmäistä? 2013. Jotka on vähän erityyppistä ehkä. Ja sitten kun meillä on biisejä tullut pikkuhiljaa, niin sitten me alettiin miettimään, mikä on semmoinen ehyt kokonaus. Me pudotettiin aika paljon tavaraa pois tuosta. Me oltaisiin voitu julkaista vaikka yli 10 biisiä, jos me oltaisiin haluttu. Mutta sitten me vaan rajattiin se semmoisen sopivaan pakettiin, mikä kuulostaa yhtenäiseltä. Joo. Vanhin noista biiseistä varmaan on Hardcore for Life, minkä joskus itse tehnyt, säveltänyt sitä biisiä, ainakin ensimmäistä versiota siitä varmaan joskus 16-17 keväsenä, että nyt kun on 30 pikkuhiljaa mittarissa, niin on siitä jo jonkun verran aikaa, kun näitä ensimmäisiä biisejä tästä julkaisusta on tehty. Mut sanoisin silti, että suuri osa näistä biiseistä on itse asiassa aika uutta matskua ja syntynyt nimenomaan täällä East Pasilassa, että sen takia vähän siitä se meidän nimikin sitten. Ja vähän löydettiin enemmän sitä meidän yhteistä omaa soundia ja sitä me myös niin kuin alettiin porukalla yhdessä panostaa siihen säveltämisprosessiin itsessä ja tehtiin niin kuin yhdessä jopa enemmän sitä musaa, niin siitä se yhteinen sävel sitten tavallaan löytyi ja se ehkä oma genre ja oma kuulonen soundi myös. Niin ehkä ruvettiin miettimään sitä, että minkälainen me halutaan, että toi niin kuin EPHC on levynä.
Ja sitten sitä kautta rupesi aika luontavasti löytyä niitä palasia. Ja sieltä löytyi varmaan niinku 2/3 niinku valmiina, ja sitten osa jouduttiin ehkä vähän hakea sieltä. Mm. Esimerkiksi just tämä niinku nimikkobiisi, niin se syntyi niinku ihan viime metreillä. Et se oli, mutta just se niinku ehkä hyvä esimerkki siitä, että rupesi olemaan semmoinen visio, että tällainen ehkä se eka julkaisu voisi olla. Ja tämmöisellä niinku rajauksella sinne pääsee noita biisejä, ja sitten katsottiin, että mitä löytyy, mitä puuttuu. Ja pyrittiin tekemään siitä semmoinen, eihän se niinku pitkä ole, mutta että just sellainen niinku tiukka kokonaisuus, missä ei olisi niinku yhtään huono biisi. Se oli ehkä se. Jos oli tärkeä huomio, että ei me mitään sellaista haluttu julkaista, mistä me ei oltaisi oikeasti tosi tyytyväisiä. Mieluummin niinku lyhyt, joka on todella hyvää, kuin niinku pitkä, jos niinku puolet on vähän sellaista kädenlämpöistä. Että oikeastaan se biisilistahan valittiin sit loppupeleissä jonkunnäköisellä äänestysohjelmalla, että laitettiin kaikki meidän biisit listalle, ja sitten jokaisella oli monta sääntöä, meillä oli kaksi sääntöä antaa jokaiselle tavoistavaa, ja sieltä se sitten se biisilista itse asiassa löytyi aika kivasti, ja musta tuntuu, että kaikki oli aika lailla tyytyväisiä. Joo, mikä se teidän biisintekoprosessi sitten itse asiassa on, että ketä tuo biisei treenikselle ja kuin valmiina niitä sinne tuodaan, että miten se homma toimii? No aluksi oli aika paljon, Jymyltä tuli niitä ideoita ihan vanhoista projekteista. Sitten Dani oli kovasti toi omia ideoita silloin aluksi. Sitten mä oon alkanut ehkä vähän myöhästi tuomaan omia ideoita. Se on aika monesti silleen, että joku tuo sen biisin ihan melkein kokonaisena. Sitä yhdessä työstetään ja muovataan palasia. Sitten yhdistelläänkin riffejä ja tällaista. Että se on aika semmoista kollaboratiivista. Joo, ja se on ollut tosi kiva kanssa, että aikaisemmin itse teki rumputrackit, teki itse ja kaikki, niin nyt meillä on koko bändi osallistuu siihen, niin myös tämä, että Frans on päässyt mukaan tavallaan siihen sävellysprosessiin, niin sanotaan, että se on tuonut vähän enemmän dynaamisuutta myös niihin rumputrackkeihin sitten, että ei ole jonkunnäköisen kitaristi tekemät rummut, vaan ihan oikea rumpali sitten tekee rumpuraidat, niin se tuo sen uudelle tasolle myös. Pakko antaa kyllä niin Jymylle propsit tästä, että kyllähän sä, niin kuin, jos katsotaan EPHC, niin kyllä valtaosa niistä on sun kynästä, ja niin että tavallaan iso osa sitten Terror Sharkin soundista tulee niistä riffeistä, mitä sä niin kuin tuot, niin kuin sanotaan, ne on ehkä niin kuin 80% valmiita, sitten saattaa jotain vähän elää, sitten ehkä kirjoitetaan niin kuin yksi riffi sinne tänne, mä kirjoitan jonkunlaiset sanat ehkä alkuun, ja sitten se niin kuin lähtee elämään, mutta kyllä ne niin kuin, kyllä iso osa siitä soundista tulee niistä riffeistä, mitä sä oot pystynyt tuomaan noissa niin aiheiden mukaan. Mut ehkä tämä, että tällä bändiksellä, treeniksellä on mun mielestä niin kuin viimeiset pari vuotta etenkin, niin se säveltämisprosessi sitten on tullut enemmän niin kuin semmoinen yhteinen homma, mitä tehdään myös täällä treeniksellä. Et meillä on ollut ehkä enemmän panostettu siihen aikaan, mitä me ollaan täällä treeniksellä, ettei vaan veivata niitä vanhoja ralleja ja ehkä tuoda joku täysin valmis biisi ja veivata se vaan, että ollaan myös alettu enemmän yhdessä keskustelemaan siitä, että mitä me halutaan biisillä kertoa ja miten se voisi rakentua. Ja jollain on aina joku hyvä idea sinne väliin heittää. Ja vähän niin kuin saadaan myös vaihtelevuutta sitten biisien väliin. Että kaikki ei kuulosta kumminkaan ihan samalta sitten. Joo, Itä-Pasila tulikin jo mainittu ja tulee esiin ihan tämän tästä tietysti. Tietysti teidän kanssa, niin mitä Itä-Pasila sitten Terror Sharkille merkkaa? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Mä arvelin, että tämä tulee. Siis tilannehan on se, että HC:han perinteisesti kertoo niin kuin, no, aika moninaisista asioista, mutta siellä toistuu tietyt teemat. Siellä on tämmöinen niin kuin, tavallaan maailmalle näyttäminen, itsensä niin kuin, voittaminen, ja usein ne kumpuaa ehkä sellaisista niin kuin, lähiöistä ja vähän niin kuin, haasteellisemmasta arjesta. Ja tietyllä tapaa tämä niin kuin, Itä-Pasila, missä me nyt ollaan tässä pari vuotta treenattu, niin tämä ehkä niinku on saanut semmoisen, niinku, tähän se oikeastaan niinku kiteytyy meillä, että ei meillä ole niinku henkilöinä niinkään täältä taustaa, mutta ehkä tämä meidän musa on, niinku koetaan, että se jotenkin istuu tosi kivasti tänne, että kun me tänne tultiin, täällä on asfaltteja, täällä on muraaleja, ja täällä on kaikenlaista jengiä, värikästä elämää, ja koettiin ehkä, että tämä olisi niinku hyvä tapa kiteyttää se, että kuitenkin HC:ssa usein on niinku ytimessä semmoinen, että niinku kerrotaan niinku tosi maanläheisesti niitä asioita, haasteista, mahdollisuuksista ja muista. Me koettiin ehkä, että tämä voisi olla semmoinen hyvä synnys ja vähän niin kuin tämmöiselle teemalle tällä levyllä. Ja me tosin reflektoidaan hyvin voimakkaasti meidän omia tuntemuksia, meidän omaa elämää musiikin kautta. Että välttämättä lyriikat ei mene yksi yhteen, mutta tuo semmoista perspektiiviä, mitä asioita me käsitellään. Me käsitellään sen musiikin kautta ja HC on meille semmoinen hyvä kanava tuoda sitä omaa ideologiaa. Niin. Ja sitten tietyllä tapaa ehkä se niin kuin East Pasila. Mun mielestä se, että kun me vaihdettiin tähän Itä-Pasilan bändikämpälle, niin
se mun mielestä myös merkkaisi vähän semmoista uutta alkua meidän niin kuin bändissä oikeastaan, että se sitoutuminen silloin, mitä monta vuotta me ollaan täällä oltu, 3 vuotta ainakin, niin se sitoutuminen siihen bändin tekemiseenkin kasvoi itse kullakin ja alettiin viettää enemmän aikaa ja alettiin tuomaan niitä uusia matskuja ja oikeastaan mun mielestä se niin kuin nykysoundi oikeastaan syntyi täällä East Basilassa, niin tavallaan itselle se oli myös ehkä vähän sitä, että halusi kunnioittaa tätä paikkaa ja bändikämppää ja muuta myös sillä, että tämä on ollut se meidän mekka tavallaan, mistä tätä musaa on lähdetty tekemään. Joo, nyt kun HC:sta puhuttiin, niin millainen toi HC-skene nykyään Suomessa tai pääkaupunkiseudulla on? Et kysyn, kun en yhtään tiedä. Mikä on teidän näkemys asiaa? No, mä myönnän suoraan, että itse en ole niin kuin älyttömästi tässä Suomen skenessä mukana. Tiedän tiettyjä bändejä ja kuuntelen silloin tällöin, mutta en ainakaan itse ole kovin syvällä. Et se on enemmän menee sitten ulkomaisiin bändeihin sitten se oma. Niin, no ehkä mun mielestä toi kertoo hyvin siitä koko skenestä siis, että ei niinku, kyllä niitä tipahtelee siellä täällä, niin että kaikki löytää aina joskus jonkun hyvän, mitä saatetaan kuunnella ja fiilistellä yhdessä, mutta että ei tämä ehkä niinku kiteytynyt, siis kaikkihan nyt, ei tietenkään voi verrata mihinkään niinku New Yorkin hardcore-skeneen, eikä ole tarkoitus uskoa, mutta että täällä ei ole ehkä vielä sellaista niinku samanlaista niinku nostetta, että niinku ihmiset, jotka olisi edes niinku skenen lähelläkään niinku hirveästi kuulisi niin kuin ainakaan kovasti etsimättä. Mä luulen, että tässä on vähän huono, että meillä on meidän rumpali Frans puhelussa. Että mä luulen, että Frans on ollut se, joka on ollut aika paljon itse asiassa syvälläkin tietoa näin suomiskenä ja vähän ehkä undergroundissa pyörinyt enemmän, mutta joo, aika lailla samoja ajatuksia itsellä. Että kyllä se enemmän niin kuin omat katseet on aina suuntautunut melkein sinne sitten Atlantin toiselle puolelle, mutta onhan tämä kovia bändejä ollut ja St. Hoodsia ja Boltia joskus nähnyt livenäkin ja muuta. Mutta nekin vähän ehkä vanhempaa kastia, ettei en sitten tämmöistä nuorempaa generaatioa oikein tiedä, että on tullut vastaan itsellä hirveän. Mitä ajatuksia teillä on siitä, että, tai miten paljon te mietitte tätä, että laitatte debyyttilevyn, joka on tietysti tärkeä, niin ulos nyt niin kuin tähän aikaan? Niin, no mun mielestä se siis puhuttiinkin tuossa just, että se korona oikeastaan ehkä tuli sellaisena niin kuin tiettynä draivaavana tekijänä tälle koko leivän ulostulolle, että niin kuin me ollaan oltu sellaista porukkaa, että me ollaan menty ja tultu ja oltu siellä sun täällä ja niin kuin paljon tapahtuu elämässä muutenkin ja sitten korona vähän pakotti kaikki silleen rauhoittua ja miettiä, että mitä haluaa tehdä ja kaikilta lohkesi just se 20% lisää aikaa, niin se oli ehkä semmoinen ohjaava tekijä, että me saatiin itsemme ja rivimme niin kuin kerättyä kasaan tässä ja ei me nyt olla silleen mietitty, että onko tämä niinku optimi aika julkaista vai ei. Et varmaan ei ehkä maailman paras, mutta ei kukaan olisi voinut tietää kesällä, mitä keväällä tapahtuu. Et enemmänkin se on tullut meille vähän semmoisena hetkenä, että se on ehkä jeesannut meitä niinku eteenpäin. Joo. Ja Niin, että ehkä oli meillä semmoinen, että jatketaanko me bänditoimintaa hetki tyyppinen oli, että sitten no, meidän on pakko nyt tehdä se levy sitten, että me saadaan jonkunlainen jatkumo tälle, että ei me nyt haluta soittaa samoja biisejä ilman mitään päämäärääkään, vaikka meillä on paljon musaa, me haluttiin julkaista sitä, että joku muukin pääsisi nauttimaan siitä. Niin ja päästään joskus siis ihan livenäkin veivaan, että jotenkin tähän skeneen niin 50% koko hommasta on se, että sä meet livenä soittaa, saat sen energian siitä niin kuin, ja pystyt tuomaan sitä energiaa tavallaan sinne muille ihmisille. Ei se tavallaan välity samaan tavalla niin kuin täällä Reeniksellä tai edeslevyllä. Että oikeastaan mä sanoisin, että kiitos korona, me julkaistiin täällä. se oikeastaan oli semmoinen potku persuksille ja oli, että mullahan on tässä niin kuin yhtäkkiä viikoissa ja päivissä paljon tunteja, ekstra tunteja ja sitten pystyi alkaa itse asiassa sävellettiinkin jonkun verran biisejä tässä korona-aikana ja ruvettiin pistää sitä pakettiin ja se oli ehkä semmoinen jonkunnäköinen niin kuin terapia ja henkireikä myös porukalle tämmöisen korona-aikana, että oli se sitten niin kuin meille porukkana myös iso juttu, että saatiin se kasaan ja oli kaikilla mielessä, että se on se mikä joulukuun 18 oli semmoinen deadline laitettu porukalle kalentereihin, että tuohon mennessä myös se pistetään paketti ja saadaan siitä kivat joululahjat maailmalle, niin ei itsellä ainakaan ollut mitään kysymystäkään siitä, että oltaisiin alettu venailemaan. Ehkä nyt vaan niin kuin tuli lisää intoa ja aletaan duunaa lisää matskua, uutta matskua, tuli uusi drive, että nyt me ollaan toi niin kuin saatu paketti ja voidaan alkaa keskittyä seuraavaan settiin ja julkaista sitten. En tiedä, onko se sitten korona-aika enää siinä kohtaa, kun julkaistaan uutta materiaalia. Mutta sitä on valmiina jo käytännössä, että se on vaan, niin kuin, mietitään tässä vähän strategiaa eteenpäin.
Kyllä. Halutaanko julkaista jotain tässä ennen kuin julkaistaan ihan täysjulkaisu. Joo, onhan se tavallaan aika villi ajatus sellainen, että niin kuin, tiedätkö, debiuttilevy ja toinenkin levy olisi molemmat tullut korona-aikana. Se on aikamoinen ajatus. Mutta tosiaan niin kuin sanoitte, että korona antoi enemmänkin niin kuin lisäboostia tuohon hommaan ja hyvä pääavaus on nyt tehty. Mikä se taktiikka tästä eteenpäin on? Että onko teillä, miten niin kuin tarkka suunnitelma, että miten tästä eteenpäin? Daniel meidän markkinointimiehenä. Kyllä. No ei meillä siis sanollaan sinällään niin kuin mitään sellaista niin kuin ihan älyttömän tarkkaa pläniä ole, mutta meillä on niin kuin yhteinen päämäärä siihen, että nyt kun tämä tilanne tästä vähän normalisoitu, niin, olisi tosi tärkeää päästä keikkaille, että niin kuin puhuttiin sitä, että se keikkailu on niin iso osa tätä musaa ja se oikeasti herättää tämän koko homman henkiä. Sitä kautta ehkä pikkusen olisi tavoitteen saada nimeä ulos ja sitten sanotaan vuoden loppuun mennessä niin toista levyä ja sitten katsotaan, miten maailma makaa silloin. Että sinällään me tehdään kuitenkin aika marginaali yleisön tavaraa, että jos me niinku oikeassa hetkessä ollaan oikeassa paikassa, niin me voidaan saavuttaa aika paljonkin suhteellisen pienellä effortilla.